Jyväskylästä, Etelä-Keljosta. Mä tulin käymään täällä, että mä voin esitellä teille Jyväskylän talliosakkeen uusimman tulevan kohteen. Tämä uusi kohde on nimetty ohimenevän kadun mukaan Anopin talliosakkeeksi. Sijaintihan on logistisesti erinomainen. Tuossa vieressä menee tuo niin sanottu Keljon moottoritie. Ja moottoritien takana on Sääksvuoren asualueet ja Keljonkankaan asualueet aivan tuossa lähellä. Lisäksi uusi Kauramäen asuinalue rajoittuu aivan tähän tonttiin tuolla. Me ollaan iloisia siitä, että me ollaan saatu tehdä jo mukavasti kauppaa tästä uudesta kohteesta. Ja se tarkoittaa sitä, että tuossa kesällä kuokka iskee maahan ja projekti lähtee liikkeelle. Puhelinnumero on tässä. Ei muuta kuin ollaanpa kuulolla. Cool.